yhtä järkyttävää se työnteko ihan suoraan sanoen, että kannattaa muuten katsoa pikkusen ennakkoon niitä sääolosuhteita, kun jos lähtee työhön tuollaisen tropiikin maahan, niin siellä on kosteus yli 90 ja 41 astetta lämmintä, niin tiedätte, että se on järkyttävä tilanne. No niin, seuraava kisa poikien välillä alkaa ja Lounassaari, Saku, Ykkönen ja kakkosradalla Viitonen Ismo. Viitosen Ismo kaasutteli radalta 2 voittoon ja hänen aikansa oli 12,6 ja Lounassaaren Sakun aika oli 16,3.